Tänään on ollut kyllä oikeasti kiva soittaa. 25 vuotta on semmoinen ikä, mikä mäkin vielä jonain päivänä tuun tavoittaa jo. Ennen satu kuoleen ennen sitä. Vietetään tänään juhlaa. Vedetään ihan järkyttävät kännitten jälkeen. Mä vaan veikkaan, että päästään tuonne platkärilläkin. Voi muutama kuohari, kun on aukeen aueta siinä. Kuulostaa. Aika monta juttua on tehty, aika monta juttua toivottavasti tehdään vielä. Tämä biisi on se biisi, mikä kertoo meistä.